Tervehdys YouTube, eilen me tehtiin niin hyvää kuin pahaa. On anteeksi pyynnön aika ja on myös onnittelut erittäin onnistuneesta stream-raidista. Me tehtiin raidi Pori-striimiin, joka järjestettiin lauantaina. Siellä oli meidän rakas Tarkka A ja hänen biisinsä Peränurkka soi siellä. Tää on minun mielestä niin hieno juttu, mitä me tehtiin kaiken kaikkiaan, mutta se aiheutti aika paljon erimielisyyksiä, nopeita reaktioita ja mun inboxi tänä aamulla oli aika täynnä tulenkatkuisia viestiä. Jopa faijallinikin tuli viestiä tästä kyseisestä asiasta, mikä ei ole missään tekemisissä koko asian kanssa. Ja mä haluan painottaa nyt heti eka, että minä kannan kaiken vastuun niin hyvässä ja pahassa, mitä ikinäkin meidän stream-raidi tuli aiheuttamaan niin hyvässä kuin pahassakin. Joten, too long didn't read, me raidattiin Pori-striimi, järjestäjät tuli kiukkuseksi, mä juttelin tänä aamulla järjestäjien kanssa, kaikki on nyt hyvin. Nyt mä selitän, miten tää koko homma tehtiin, mitä kaikkia juttuja tässä oli matkan varrella ja miten se onnistui ja mikä oli sitten lopputulos. Ja ensiksi, anteeksi siitä, että minä etukäteen ilmoittanut tarpeeksi hyvin järjestäjille, koska heillä meni yksi osa siitä striimistä pieleen, joka oli live jukeboksi, koska artistin esityksen aikana niin kommenttikentästä olisi pitänyt poimia sitten kappale. No me tehtiin kommenttikenttään aika paljon muuta, mitä tuutte kohta saamaan selville, jotenka niitä se saattoi olla vähän awkward se seuraava väliaika. Mutta mä en ole itse asiassa kattonut nyt vielä kokonaisuudessaan se, miten se kaikki meni. Mä oon kuullut ihmisiltä, mä oon selvitellyt paljon ja mä tulin nyt tekemään tämän videon pyytääkseni anteeksi siitä, että me tehtiin se raidi. Mutta agenda oli hyvä. Eli koko homma juttu lähti siitä liikenteeseen. Tarkka A julkaisi Facebookissa, että hän on pääsemässä Pori-striimiin. Hän myy, koska hän on tällä hetkellä räppäävä artisti. Korona, ei työpaikkaa. Hän on backupina baarimikko. Korona, ei työpaikkaa. Joten hän on kotona. Meillä kaikilla on vaikea tilanne tällä hetkellä, sen takia Pori-striimikin on kehitetty, että saadaan artisteille tuloja. Pam, mä lähdin tähän mukaan. Mä ajattelin, että hei, tässä on nyt chanssi. Mä kysyin Tarkkaalta, että mä voisin ostaa sen sponsoripaikan, mitä sä pyydät hintaa sille. Hinta oli silleen, että no en mä nyt tiedä, ehkä jotain. Hänellä oli tarjottu hierontalahjakorttia 40 euroa, mutta se ei jotenkin ei niin kuin asettunut siihen hänen imagoonsa hierontapaikan otsassa kuulossa. Siis hänellähän on kalju tässä päällä, semmoinen kunnon Jumalan kosketus, etusormen kosketus siinä päälailla, semmoinen perinteinen Juice Leskistukka. Ja hius ei kasva. No, siihen piti saada mainos. Mä kysyin ja pyysin jo anteeksi valmiiksi Tarkkaalta, että jos mä lähden sitä mainospaikkaa ostamaan, niin mä tuun tekemään striimejä, mä tuun tekemään hyvän tekeväisyysstriimin, jossa mä kerään lahjoituksia siihen hänen kuontaloonsa. Ja me tehtiin striimi. Me tehtiin striimi seuraavana päivänä käsittääkseni, olisiko ollut torstai-perjantaina pääsiäisenä. Ja se lähti ihan käsistä se striimi. Se meni siis, sen takia mullakin on tämmönen heleän pinkki tukka, koska mä suostuin värjäämään hiukseni, kun 200 euroa ylittyy. No se meni ensimmäisen puolen tunnin aikana. Tää video löytyy muun muassa descriptionista. Mä näytän tosta nyt pientä pätkää siitä, mitä siellä livessä tapahtui. Elikkä tässä esimerkiksi mä juttelen Tarkkaan kanssa, että mitä nyt tehdään, kun tää lähtee käsistä. 100 euroa oli mun raja, että 50-100 euroon, niin mä saan sen kuontalopaikan. Mut tää jengi vaan sekos ja sekos ja sekos. Koko striimi on nähtävillä siellä meikäläisellä blondit päässä. Lahjoituksia tulee vieläkin. 853 euroa on tässä kahden tunnin kohdalla lahjoitettu. Kokonaissumma, mä en muista laitoinko mä kokonaan sitä tänne ylös. 930 euroa oltiin joskus aamuyöllä viiden tunnin kohdalla. Mulla oli silloin jo pinkki tukka. Se kokonaissumma ylitti striimin aikana 1000 euroa. Me kerättiin Tarkka A:lle 1000 euroa. No, totta kai YouTube ja kaikki muut hässäkät ja tuloverot ja kaikki tämmöiset ja kurssivaihdot ja kaikki tälle. Se ei ole siis ihan tarkka 1000 euroa, mutta kaikki tuotto, mikä siitä tulee, niin menee Tarkka A:lle. Kerätään hyvää ystävälle. Ja minkä takia me kerätään ystävälle Tarkka A:lle on se, että Tarkka A on tehnyt biisin Peränurkka. Ja koska me ollaan Peränurkka, niin Tarkka A
peränurkka, kun hakee YouTubesta, löytyy Tarkka A:n Rebased biisi. Tää meidän kaikkien bassopäiden tuttu biisi on täyttänyt tänä vuonna yli 1 000 000 katselukertaa YouTubessa. Se on aivan älytön määrä. Eri versioita, useampia satoja tuhansia näyttökertoja, kokonaisella määrää mä en edes tiedä, saatetaan pyörii 1 500 000 tai 1 000 000 jossain määrässä. Mutta tää biisi on semmonen biisi, mikä Tarkka A:lla ei ole normaalissa siinä soittorepertuaarissaan. Joten kun hän menee sinne Pori-striimiin, niin mä halusin, että hän laulaa peränurkkabiisin. No se kyseinen peränurkkabiisi niin ei ole hänen normaalissa repertuaarissa, hän ei osannut kunnolla sanoja. Se oli vähän liian hidastempoinen hänen mukaan se laahaava, se biitti. Joten siihen tehtiin miksauksia DJ Noesiksen kanssa ja sitä muokattiin. Flowta muokattiin, saatiin siitä hyvä biisi ja hän oli valmis sen esittämään. Ja ehtona tässä oli se, että striimissä mainitaan 1 000 000 näyttökertaa, striimissä mainitaan peränurkka ja siinä on lauletaan peränurkka ja sitten kuontalossa lukee on peränurkan logo ja no niinpä teksti. No se logo ei onnistunut, koska Tarkka A:n mukaan hän hikoilee kuin possu, en halua sanoa kirosanoja tässä, no en tiedä onko, no anyhow, hän hikoilee paljon, jotenka ettei se smutsaannu se kuva, jotenka siihen tuli risuota peränurkka, risuota no niinpä, ja se piti näyttää sit siinä livessä. Homma rokkaa, päivä alkaa, striimi, valmistelut käynnistyy. Mä lähdin tekemään omaa striimiä, eli mä aloitin 8:00 oman striimin. Sitä ennen mä olin ostanut kriamillisesti viimeisillä rahoillani tällä hetkellä yhden peruskatselu striimilipun ja sitten tukilipun siihen, koska mulla nyt sattuu olemaan 26 € tilillä rahaa, niin mä ostin 7 € lipun ja 15 € lipun, jotta me se annetaan edes jotain, koska YouTubessa on se tyyli, että se tulee hieman myöhässä se raha, kerran kuussa 20 jotain päivä se tulee, niin mulle, mä en saanut siitä meidän hyvän tekeväisyysstriimistä tulevia rahoja sijoitettua suoraan Pori-striimiin silloin, kun Tarkka A:n on siellä. Joten se puoli meni vähän blörinäksi. Ei mitään, me ruvettiin keräämään jengiä, meillä oli joku yli 80 henkilöä meidän mun omassa striimissä ja me lähdettiin valmistelemaan ennen kuin Tarkka A aloitti tuntia aikaisemmin. Me katsottiin täältä valmiiksi, minkälaisia sydänemojiita me käytetään, minkälainen se sisältö on, mitä me sinne laitetaan, ja me laitetaan se vain ja ainoastaan silloin, kun Tarkka A esiintyy. Ja eritoten silloin, kun peränurkkabiisi soi, koska peränurkkabiisi on se meidän yhteisön se biisi, the biisi. Ja tässä näkyy esimerkiksi tosi hyvin, meikäläisen kuvat saattaa nyt olla vähän tiellä, mä hyppään tänne toiseen reunaan. Jaakka mun editointisovellus antaa sen minulle mahdollisuuden, hetki pieni. Täällä lukee, Dobleri sanoo, minä jaoin sen minun henkilökohtaisen linkin minun striimiini. Olen siitä pahoillani, mutta ilman sitä jakamista tämä ei olisi onnistunut, koska mulla ei ollut tarpeeksi rahaa ostaa tarpeeksi lippuja, että kaikki 80 olisi päässyt sinne. Minä jaoin sen linkin. Sen jälkeen meidän moderaattori Dobleri sanoi, älkää spämmätkö. Ville laittaa viestin, koska me saadaan spämmätä. Eli koko juttu lähti siitä liikenteeseen. Ja täällä näkyy minun ensimmäinen kommentti. Sitä ennen oli ollut normikommentteja, normijuttuja. Sitä ennen mä kirjoitin sinne striimiin, peranurkka family, ootteko ready? Joka oli se key pointti. Sen jälkeen me saadaan antaa chattiviestejä ja komentoja, siis noita sydämiä ja niin poispäin. Ideana oli, että me ei kopioida tyyliin risuaita peränurkka 1 000 000 kertaa ja Ctrl-C, Ctrl-V hakataan näppäimistöä, että se menee aivan täysin lukemattomaksi se. Vaan mä annoin semmoiseen käskyn, että kun sä laitat komennon, tai siis tämän viestin, niin sä odotat 2-3 viestiä sen jälkeen sä voit laittaa uudestaan sen. Et me pidetään se flow koko sen Tarkka A:n esityksen 22 minuuttia, koko sen ajan, mutta kuitenkin ei siten, että se menee täysin lukemattomaksi se chatti. Ja sen jälkeen, kun Tarkka A poistuu, me poistutaan sieltä. Se on striimiraidaamista, me kerätään meidän yhteys, mennään johonkin striimiin, annetaan NS rakkautta, lovee, sydämiä, hashtag, kommentoidaan ja sit me lähdetään pois sieltä. Ja niin me myös tehtiin. Elikkä kun Tarkka A aloitti, me aloitettiin tää meidän
streamraidaaminen. Ja sen jälkeen, kun Tarkka A lopetti, Julle Kallio rupesi selostamaan. Minä kirjoitin tänne, kiitos ja anteeksi, Peränurkka Families Out, internet kiittää. Ja kaikki, ketkä oli mukana, teki saman. Mun tulee kirjaimellisesti nyt pienet chillit tästä. Elikkä me tehtiin just sille, kuka ei jäänyt perseille ja kuka ei perseillyt siellä. Kaikki meni hienosti. Me kommentoitiin miksaajille, mä annoin thumbs upit ja tosi hyvät soundit ja äänit ja tosi hyvin rakennettu se koko striimi. Kaikki toimi hienosti. Me käytiin siellä Tarkka-Aan kanssa, me tultiin sieltä pois. Sen jälkeen heidän striimi jatkui normaalisti ja me siirryttiin omaan striimiin. Meidän streamraidaamisesta ja tästä suunnittelusta ja kaikista ja säännöistä, mitä me käytettiin ja niin poispäin, on myös video linkki descriptionissa, jos haluat nähdä se koko 4 tunnin pätkän. No, mä pidin live loppuun, kaikki oli fine, sen jälkeen tuli yö ja järjestävät tahot eivät pitäneet siitä. No mä ymmärrän sen, se, jos sä teet jotain, mitä sä rakastat, ja sit joku tulee sinne niin kun sörkkimään ja tekemään jotain omiaan, niin totta kai se ärsyttää. Mä tiedän sen, believe me, mä oon 10 vuotta tehnyt YouTubea. Mä tiedän, jos joku tulee niin kun mun striimeihin tekemään jotain tyhmää trollaamista, mä tiedän, se ärsyttää. Siihen on tietenkin ratkaisuja, on botteja, ilmaisia nightbotteja, jotka on spammifilterit. Sitä pystyy itsekin säätää sitä kanavaa tosi paljon sekä liven aikana että etukäteen asentaa niin kun estosanoja ja tälle emojit, esimerkiksi estää tietynlaiset emojit, jolla pystytään estämään tämä bottaaminen. No, me käytettiin röyhkeästi hyväksi tätä, että siellä ei ollut näitä. Poristriimi ykkösessä mä tsekkasin, että miten se on tämä striimi rakennettu, se on piilotettu linkki ja niin poispäin, onko siellä moderaattoreita, kuinka uusi tai vanha kanava on. Mä tsekkasin ne kaikki, että me pystytään tekemään tämä raidi. Se syy tai se ongelma, mikä tässä oli, se, että mä en tarpeeksi informoinut, käytännössä en yhtään, tai siis käytännössä, siis en ottanut yhtään yhteyksiä järjestävään tahoihin, joten se tuli täysin yllätyksenä heille. Se tuli myös yllätyksenä Tarkka-Aalle, koska hän, kun striima, tai oli siinä livessä, hän näki sen chattikentän. Ja mä juttelin tänään puhelimessa Tarkka-Aan kanssa, niin se sanoi, että tämä on lähintä, mitä hän on ikinä ollut stadion keikkaa. Kun silloin, kun hän räppää, niin hän näkee ne kommentit, sen sydämien ja liekkiemojien vyöryn ja ne kaikki, mitä sinne tulee, hän näkee ne siinä. Hänelle tuli aivan hirvittävän hyvä fiilis siitä. Ja mullekin tuli se striimin aikana. Siis mä en oikeastaan tehnyt muuta kuin mä hymyilin pelkästään striimin aikana. Joten se oli sitten tietenkin ehkä vähän huono, koska mä en saanut sitä informoitua. Mä tein Instagram-päivityksen siitä, että me tullaan raidaamaan se striimi, puhun siitä mun livestä. Ja mä ehkä oletin, että järjestävät tahot seuraavat myös meikäläistä, koska koen olevani kohtuu iso asia Porin autohyviskenessä ja ylipäätänsäkin Porin kokoisessa kaupungissa niin YouTube-striimaajana ja videoiden materiaalitekijänä. Mutta en ollut ilmeisesti tarpeeksi, jotenka siitä tuli paljon kränää ja kiukkua. No, me juteltiin asioiden kanssa, mä selitin suoraan, mikä tää homman juttu on. Me kerättiin rahaa, me lahjoitetaan Tarkka-Aalle, me kerättiin meidän jengi mukaan, me tultiin sinne antaa lovea ja me lähdettiin sieltä pois. Ja me ei, kukaan ei perseillyt siinä striimin aikana. Meidän tarkoitus oli vaan tuottaa Tarkka-Aalle semmonen fiilis, että hän tekee vihdoinkin jotain hyvää ja mahtavaa, kun jengi tikkaa hänen biisistään. Ja se toimi. Ja se meni just silleetä, niin kuin me suunniteltiin. Summa summarum, päivä on ohi, asioista on keskusteltu, ylilyöntejä tuli tehtyä. Mä en koe, että mä tein ylilyöntejä tämän striimiraidaamisen kanssa. Mun mielestä tämä toimi just silleetä hienosti. Ihmisille mainosta, heille mainosta, he tekee hyvää työtä, paljon ilmaistyötä siihen, että artistit saa rahaa. Mä toin julkisuutta lisää tämän striimiraidaamisen avulla siihen. Tästä tuli tämmönen video, mitäkin te nyt näette siellä. Win, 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 win. Jatketaan hyvän tekemistä, ollaan ihmisille rehellisiä ja puhutaan. Jos tulee joku juttu, niin koitetaan ottaa yhteys just siihen henkilöön.
mun henkilökohtaiset yhteystiedot on salaisia sen takia, koska muuten mulle tulee puheluita öiseen aikaan, että miksei mun suppari toimi tai tällainen, niin tulee nyttekin jo Facebookiin Messengeri-soittelun kautta tulee, niin ne on salaisia, mutta varmasti joku tietää jonkun, ja Facebookin kauttahan siis Ville Santikkoja on 2 kappaletta Suomessa, ja mä oon todella pahoillani sille toiselle Ville Santikolle, hän varmasti saa paljon autohifi-kysymyksiä, vaikka se ei liity mitenkään meikäläiseen, tai ei ole sukulainen. Mutta siinä suurin piirtein, mitä me tehtiin, miten me tehtiin, ja kaikki linkit on descriptionissa, käy tsekkaamassa sieltä. Kiitoksia Poristriimille, kiitoksia kaikille Poristriimin järjestäjille ja heille, he tekevät hyvää. Minä kävin vaan raidaamassa heidän striiminsä ja olen siitä pahoillani. Näin tällä kertaa, ehkä paremmin ensi kerralla. Katsotaan, mitä artisteja on Poristriimi kolmosessa, jos me keksitään jotain kivaa sinne. Ja toivottavasti siellä on Nightbot, niin meidän spämmi teimme niin hyvin läpi. Ei vaan enskaan, en mä rupea sen enempää kiusaamaan heitä. Markkinoin kyllä mielelläni heidän tapahtumaan, jos siellä tulee mielenkiintoisia artisteja, totta kai mä nappaan sitten siihen kiinni, mutta en ehkä tällä tasolla. Kiitos ja anteeksi. Peränurkka kuittaa, me jatketaan hyvän tekemistä myös tulevaisuudessakin. Perjantai siellä omataisi striimejä. Nähdään siellä. Se on, morjestaan.